Se on peukki tässä, moro. Ja tosiaan ajattelin kuvata vähän koneen päivitystä. Eli uusi näytöohjaan tuli tosiaan ostettua, kuten varmaan titlessä lukee. Hyvin näkyy tuo ringlightkin tuosta. Ja tää on tosiaan Gigabyten 1080 Ti GTX näytöohjain. Sitten siellä multa kyseltiin, että miksen mä ostanut SLX vaikka toista 1070 kaveriksi. Niin syy on siinä, että se ei niinku kuulemma toimi niin hyvin, mitä mä oon keskustelupalvelusta jo lukenut. Että se ei kaikissa peleissä kuitenkaan tuo sulle sitä FPS:ää niinku silleen, että se vaan toimii tavallaan vaan se yksi siellä ja sit se niinku mitätöi sen toisen niinku joissakin tapauksissa. Kyllähän se suurimmassa osassa pelejä varmaan toimii, mutta mulla on aina sanottu, että ostan mieluummin yksi hyvä näytöohjaaja kuin kaksi huonompaa näytöohjaajata SLX. Eikä sillä Miina Harava ja CS ainakin pyöri. Joo, ei muuta kuin lähdetään avaamaan laatikkoa ja katsotaan, mitä täällä sisältä oikein löytyy. Toivottavasti täällä on se 1080 Ti, ettei mua kusetetty ja vaihdettu ihan muuhun kuin saksasta tilaa. Ui juma. Kolme tuuletin. Tää on näyttävän näköinen. Tosiaan kolmella tuulettimella se on varustettu, että pitäisi pysyä aika viileänä. Ja sitten kun tää on itlessä, eli lepotilassa, sä oot vaan niinku jossain nettisurfailet ja tälleen, niin sen pitäisi olla niinku pois päältä näitten tuulettimia. Tosiaan huonoja puolia, niinku mitä voi jo sanoa ennen kuin olisi laittanut koneeseen kiinni tätä, tästä puuttuu backplate. Jotain kuitenkin kiinnostaa, niin 2K-resoluutiolla pelaan 165 Hz, mitä tuossa Acerin näytöstä lähtee. Mä oon siitäkin tehnyt videon aikaisemmin, että millä pelinäytöllä mä pelailen. Voisi sitä jossain vaiheessa jo päivittää 4K-näyttöä, mutta on kyllä ihan tyytyväinen vielä 2K-näytöllä pelailu. No niin, eiköhän lähdetä vaihtaa tää bad boy kiinni. Nyt pitäisi olla 1080 Ti vaihdettu. Lähdetään kattoon, lähteekö edes käynti. Hyvinhän se toimii, on kyllä todella tyytyväinen. Jos tykkäsit videosta, muista ihmeessä, että peukku ylöspäin ja nähdään ensi videossa. Se on moro.